12.12.2017 19.35 puheenaihe Virolaisten virta vie pois Helsingistä, muuttovoitto koostuu nyt pitkälti turvapaikan saaneista virolaisia ei enää muuta. ÖPK-seudulle läheskään siinä määrin kuin ennen ja yhä useampi palaa takaisin Viroon, jossa elintaso on kohentunut. Antti Pulkkinen, Port of Helsinki Muuttoliike Elintason paraneminen houkuttelee paluumuuttajia. Virolaisilla on ollut suuri merkitys Helsingin ulkomailta saatuun muuttovoittoon jopa kolmasosa vuosina 2010-2012. Nykyisin Virosta muuttavien osuus muuttovoitosta on enää 10 prosenttia. Muuttovoittoa Virosta eniten vuonna 2012, jolloin sieltä tuli 1360 ulkomaan kansalaista, viime vuonna enää 270. Tulomuutto tänne päin on laskenut ja lähtömuutto kasvanut. Viron talouskehitys, muuttoalttiiden ikäluokkien pieneneminen ja mahdollisesti myös lisääntyneet laivayhteydet todennäköisiä syitä, kertoo kaupungin tietokeskuksen järjestelmäpäällikkö Pekka Vuori. Helsinki myös menettää muuttotappiona virolaisia muualle Suomeen, viime vuonna lähes 400. Siten virolaisväestömme on nyt kääntymässä laskuun, Vuori jatkaa. Että Helsingin muuttovoitossa näkyvät tänä ja viime vuonna turvapaikanhakijat, jotka tulivat maahan huippuvuonna 2015. Tänä vuonna Suomeen on tullut erittäin vähän turvapaikanhakijoita, ja Helsingin saama kasvu siitä ryhmästä johtuu valtosin vuonna 2015 maahan tulleesta 32 000 hengen joukosta. Noin 12 000 heistä on saanut oleskeluluvan Suomeen ja aivan oletusten mukaan suuri osa heistä muuttaa Helsinkiin muusta Suomesta. Vuori arvioi aikaisemmin lokakuussa, että Helsingin väestön kasvu voi tänä vuonna yltää jopa lähes 10 000 uuteen asukkaaseen, joista iso osa on juuri turvapaikan saaneista. Muista maista tuleva muutto ei ole juuri muuttunut viime vuosina. Jatkossa ulkomailta on odotettavissa jonkin verran lisääntyvää työperäistä muuttoa mikäli talous ja työllisyys edelleen kehittyy suotuisasti. Olleet Suomen työmarkkinoilla varsin hyvin työllistyvä joukko. Helsingissä asuvista virolaistaustaisista 1564 VUOTIAISTA yli 80 prosenttia oli joko työllisiä palkansaajia tai yrittäjiä vuonna 2014. Työttömien osuus työvoimasta on ollut hieman suurempi kuin suomalaistaustaisilla, mutta ero ei ole suuri. Mitä tunnetta artikkeli sinussa herättää ilmaisemalla tunteesi näet toisten reaktiot? Maahanmuuttomiksi Virosta ei enää tulla Suomeen, Viron ja Helsingin seudun välisen muuttoliikkeen nopean muutoksen syitä voidaan etsiä monelta taholta, kertoo järjestelmäpäällikkö Pekka Vuori artikkelissa, joka on julkaistu kaupungin tietokeskuksen varttilehdessä vuosi sitten. Suomen talous kehittyi pitkään heikosti, mikä näkyi Helsingin seudun työllisyydessä. Viirossa taas talous elpyi ja vuosien 2008-2009 talouden romahdus otettiin nopeasti kiinni. Kasvu on sen jälkeen ollut koko ajan Suomea nopeampaa. Oli Viirossa 72,8 vuonna 2006, mikä oli 2,4 prosenttiyksikköä. Suomea heikompi. Tilastojen mukaan vuonna 2013 tapahtui käänne, jossa Suomen työllisyysaste jatkoi laskuaan ja Viro nousi selvästi työllisyysasteessa ohi Suomen. Myös aikaisemmin ongelmallisiksi koettuihin työoloihin on naapurimaassa kiinnitetty huomiota. Toinen näkökulma on vuoren mukaan nuorten aikuisten määrän väheneminen Virossa. Työmarkkinoille tuleva pienenevä 2024 VUOTIAIDEN joukko työllistyy nyt paremmin Virossa. Syy on virolaisnuorten koulutustason paraneminen. Virosta on tultu Helsingin seudulle erityisesti palvelu- ja rakennusalan töihin. Helsingin Sanomat puolestaan kertoi marraskuussa, että Viron tekemien uudistusten myötä kolmilapsinen perhe saa maassa jo paremmat sosiaalietuudet kuin Suomessa. Kommentit. kolme kommentit työtä tekevät muuttavat pois tiistai 5.12.2017 20.20 työtä tekevät muuttavat pois ja 100 prosenttia elätettävät tulee tilalle. Helsingistä tulee hieno kaupunki. Kansalainen kaapo kirjaudu tai rekisteröidy kommentoidaksesi ilmoita asiaton on kyllä vain tämä on sairasta tiistai 5.12.2017 22.16 kyllä vain tämä on sairasta kraki kirjaudu tai rekisteröidy kommentoidaksesi ilmoita asiaton on niin hän rahalla tänne tiistai 5.12.2017 20.20 20. niin hän rahalla tänne muuttavat pakkohan se tosiaan on päästävä kalleimmalle alueelle. Ehkä ei virolaisetkaan enää jaksa katsoa tätä shittii, mihin satavuotias Suomi on menossa. Eipä virolaisia rasisteiksi haukuta, kun ne eivät ota paskasakkia elätettäväksi, tosin eipä ne elätäkään niitä. Käki kirjaudu tai rekisteröidy kommentoidaksesi ilmoita asiaton. <tot>